Löyly on tauonnut, Jukurit on vienyt Savon kauden kolmannen derpy 5-2. Vieressä illan ratkaisija Janne Kumpulainen ja perinteinen voittopanaani. Kahden maalin ilta, mitä jäi muuta käteen? Kyllä lämmittää voitto. Tiukkoja niin yhden maalin tappioita nyt tässä viime aikoina ollut, niin kyllä on virusti lämmittää kyllä voittojoukkueena. Sen joukkueen latingin näki jo tänä aamuna. Iltapäivällä se vaan voimistui. Oliko se näin, että tätä peliä ei vaan voitu hävitä? No kyllähän se, kyllä me ladaattiin kyllä tähän, että me että varmasti on tupaa taas tänään täynnä ja kotiin yleisen tuki takana, niin kyllä niin kuin aamusta asti oli kyllä aisittavissa hallilla semmoinen fiilis, että nämä kyllä voittavaa, voittokelpaa. Sulla jo tovi siitä, kun edellinen voitto banani on ollut, ollut, käsittelyssä. Mitä tämä voitto merkkaa? Tappiota on tullut vähän putkeen, nyt kolme pinnaa, loppuun myyty lauantai sauna. Se kuulostaa aika hyvältä. Kuulostaa, kuulostaa ja kyllä se on niinku tosi tärkeä, tosi iso, että niin annettiin sitten niinku voitto, että on koko, koko niinku heimo, heimo, yhteinen voitto. Miten tästä jatketaan ensi viikolla kahden pelin ruppajama edessä? Tarviiko palautella? Kyllä totta kai, että, tota noin, niin tänään ehkä vähän nautiskellaan, nautiskellaan syyä hyvin ja sitten ruvetaan keskittyä, että eikö tiistaina on jo, tiistaina ole jo matsi, että se tulee yllättävän nopeasti kuitenkin. Kiitos Janne. Kiitos. Ja tämä sauna sammuu, mutta vain hetkeksi ensi viikolla kylään ja lautelle otetaan vastaan Tampereen tappara. Missä sinä olet silloin? Miettikääpä sitä.